Taneli Pessala Lahden putkihuollosta, ollaan Kuusankoskella. Kerros hiukan, missä me tarkalleen ollaan ja mitä täällä tapahtuu? No me ollaan tässä Kymen paviljongilla ja ollaan suorittamassa tästä tämmöistä energiaremonttia. Eli tuohon ulos on tulossa vähän järeempi vesi-ilmalämpöpumppu ja lähdetäänpä saman tien katsoa, mitä tuolta löytyy. Noniin. Siellä on 2 tuollaista pömpeliä, mä veikkaan, että ne liittyy jollain tavalla lämpimään veteen. Kyllä näin on. Eli tuolta ulkoilta kun tulee lämmitetty vesi, niin se tulee ton vaihtoventtiilin kautta, annostellaan tähän joko lämpimään käyttöveteen tai sitten lämmitykseen. Ja sitten näistä varaajilta se lämmin vesi menee sitten joko käyttöveteen tai sinne lämmitykseen. Kyllä, kyllä. Sitten täällä oli pannuhuone, käydäs kurkkaa sitä. Kurkataanpa sekin vielä. Eli täällä on vanha öljykattila. Kiinteistö on lämmennyt ja myöskin tämä vesi on lämmennyt öljykattilalla, mutta tätä ei ole tarkoitus heivata pois täältä. Ei, eli tässä on tosiaan vanha öljykattila, millä tämä on ennestään lämmennyt, ja tästä löytyy myös tämä vanha lämmönjakokeskus, mikä sitten syöttää lämpöstä vettä sitten tuonne käyttöveteen tai lämmitykseen, ja tämä tosiaan jää rinnalle tämä vanha öljykattila, että kovilla pakkasilla, kun tuo vesi-ilmalämpöpumppu ei välttämättä jaksa ihan täysin lämmittää sitä vettä, niin toi sitten boostaa sen sinne halutulle asteluvuille. Tämmöinen hybridilämmitysjärjestelmähän on itse asiassa ihan järkevää just silloin, kun on ne kovat pakkaset, niin kuin sanoit, niin ilmavesilämpöpumpussa ei välttämättä riitä potku, niin sitten voi käyttää siinä tilanteessa sitten tätä öljylämmitystä, ja sitäkin voi käyttää esimerkiksi vaikka uusiutuvalla polttoaineella, niin silloin ei käytetä edes fossiilisia polttoaineita. No periaatteessa näin, ja sitten tuosta löytyy vielä varaajista niin sähkövastukset. Tässä on nyt 3 järjestelmää tavallaan, millä pystytään hoitamaan tämä lämmityspolitiikka tästä eteenpäin. Kyllä, kyllä. Milloin tämä projekti alkoi? No tämä alkoi tuossa 3 viikkoa sitten. Ja milloin homma on niin sanotusti jiirissä? No putkethan tässä rupeaa olemaan jo ihan hyvällä mallilla, ja sähköissä vielä on pientä tekemistä ja automaatiollakin askartelua vielä, mutta 2 viikkoa varmaan niin ollaan siinä vaiheessa, että voidaan koneita lyödä päälle. No niin, eli melkein olla jo maalissa. Kyllä tässä loppusuoralla jo ollaan. Tuleeko jotain muuta mieleen, mitä nyt tästä hommasta haluaisit sanoa? No ei nyt äkkiseltään taas tule mitään mieleen. Että Joo, tässä tuli kaikki tärkeimmät. aika kattavasti käytiin läpi tämä. Yes. Hei, kiitoksia Taneli. Kiitos.